on ihminen nisäkäs Helsingistä. Mä oon varmaan kokonaan lukenut tätä satukirjoja lukuun ottamatta, niin koko Chanelin elämäkerran. Se oli alkuvuodesta. Mieluiten mä varmaan lukisin jossain ihastuttavilla puiston penkeillä ja missä liian kahviloissa, mutta koska mä en sitä koskaan tee, ainoa mesta, missä mä luen, on puolikuolleena sängyn pohjalla, kun mä oon käymässä nukkumaan ja sitten mä saan aina luettua sen 1,5 sivua ja sitten mä oon jo nukahtanut. Kirjoja mä oon lainannut kirjastosta paljon, mutta sitten mulla on semmoinen suhde, että mä muistan erittäin lämpimästi, kun mä olin aloittanut viihde-elämän, niin kuin siis en esiintyjäpuolella, vaan ihan bailaajapuolella, niin aina joka, oliko lauantai vai sunnuntai, kun oli vähän huonompi olo, niin mä kävelin aina Pasilan kirjastoon ja menin kattoo vaan niitä kirjoja. Ja sit se jotenkin rauhoitti oloa ja sit oli helpompi taas palata kotiin. Kyllä mä tykkään pehmeäkantisista kirjoista, kun ne on kevyempiä, niin ne ei paina niin paljon matkalaukussa. Mun mielipeli. Pip. Kirjastossa parasta on, kun voi katsoa kirjojen kansia. Mä tykkään katsoa niitä kansia, en mä välttämättä niitä luekkaan. Mä oonkin semmonen kirjallisuuskeskustelija, että mä pärjään tosi hyvin, kun mun äidillä on ihan mieletön kirjahylly ollut ja mä oon koko lapsuuteni kattonut vaan niitä kansia. Sitten mä tiedän, kuka on kirjoittanut ja minkäkin upean teoksen. Sitten mä osallistun kirjallisuuskeskusteluihin aika pätevästi jo näillä informaatioilla ilman, että mä ois lukenut niitä. Otan yleensä suunnaksi. En mä tiedä, siis nyt viime aikoina on ollut, mä käyn paljon lapsen kanssa, niin se on yleensä sitten se lasten osasto. Mutta kyllä mä luulen, että mä menen sinne elämäkerrat hyllylle omia juttujani pläräilee. Saatanpa siellä runokirjojakin hieman vilasta, mutta niitä on ehkä kiva katsella. Mä oon ehkä tasaisesti palannut. Mulla oli aikaisemmin Hessen Siddhartha, mutta nyt kai mistä Valtariikin Sinuheen on yrittänyt palailla aina aika ajoin. Mutta muistankin nyt, että teos, jota on kahlannut niin kuin sit useampaan otteeseen, on Torkin Puhe ja tarinan valtakirjat. Ne on mun mielestä erittäin merkittäviä. Jos mä olisin kirja, niin siinä ei olisi kantta ollenkaan ja sen nimi olisi Marsun Kosto.